No niin, nyt ollaan saavuttu tänne Södämmä maston luokse. Siellä näkyy muuten tähtikin tuolla taivaalla jo. Mä mietin, että varmaan olisi hyvä haaste tehdä sellainen homma, että alkaisi kiertää näitä mastoja. Tuo lukee kyllä, onko tässä nyt joku kuoleman paikka, mutta että olisi hyvä haaste alkaa kiertää näitä mastoja ympäri Suomea, ympäri Pohjois-Karjalaa, näitä niin älyttömästi, että tuo äskeinenkin tie. Mulla oli kaveri apuna ja kertoi vaan, minne pitää mennä. Mulla oli oikeasti tuolla keskellä 6 mehtää. Nyt alkaa tulla hämärä, kello on 7:30 kohta. Ja oli niinku silleen, että ihmettelin, missä mä oon ja meen. Ja saavuttiin tänne. Tää on keskellä mehtää. Mä en edes tiedä, miten täältä pääsee pois, koska tosta mä en aio mennä. Mä olin ainakin 1,5 tuntia tuolla niinku jäiden ja lumien se. Ihan 40 senttiä lunta tuolla keskellä mehtää. Tuolla mä ajelin pitkin poikin tuolla. Ja tätä minä olin metsästämässä. Ja siitähän se löytyi. Eli nyt löydettiin taas yksi uusi masto, täällähän näkyy. Mä oon aina miettinyt, mitenköhän valot, tai milläköhän volttimäärällä noi maston valot toimii, mutta tuossahan nähdäänkin, että siellähän ihan paistaa toi keskimmäinen lampu, niin paistaa tuohon runkoon. Se on sen verran kirkkaat kumminkin, että kun joskus pääsis kiipeämään tonne, niin olisi kyllä elämä hienoa. Ai että, on kyllä mahtavan näköinen toikin. Siinähän on harustimia tonne kolme, kun pitääkin, ja sitten tässä on sivuharustimet vielä. Jo tonne menee yksi näköjään. Joo, tän näköinen laitos. Käydään vähän lähempää tuota mastoa nyt kattelee sit tosta tällä kertaa, kun viimeksi oltiin vähän etäällä, niin täshän tää nyt sitten on, että siellä on vedon, tai siis on läpivien, että siellä on näköjään 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kaapelia on otettu pois näköjään, siellä on ylimääräisiä reikiä ja tosta ne lähtee sitten, että ihan mukavan näköinen, joo, kyllähän tonne kelpaisi mennä ilman muuta. Et aika kevyttähän tää on tämmöstä, että ihan niinku keviolosta. Ja siellä on näköjään rahaa, kaljapullo löytyy sieltä, mä nyt ei viitti ottaa. Ja vaatetukset menee siinä ihan normaalisti, että kyllä siinä pikkupätkin tossakin kaapelia mahtaa olla, että tulee tuolta. Tässä on vähän isompaa. Mä en tiedä, olisiko toi pikkukaapeli sit toi ihan pieni johto, mikä menee, niin olisikohan se sitten lampun? Vai et tuleeko se noista, harjoitetaanko se noista muista? Ilmeisesti en olisi menetys enemmän johtoja noissa. Että tän näköinen laitos tosiaanhan tähän on. Ja turvakytkinkin näköjään. Mikäköhän tämä on? Tästä mä en ihan varma, että mikä tää on. Niin kun, että mä oon aina miettinyt, mitä nää lukko, onko noin varalukkoja, että kun tosta aukaisee, niin sieltä saa niinku ihan semmoisen lukkopesää, niin kuin tuolla näitä pesiä onkin, niin en tiedä joo, mutta että tollanen systeemi tällä kertaa.